Moi. Tää video tulee olemaan semmonen, että mä kerron tässä 5 mulle semmoista pikaisen erikoista asiaa, mutta ne on kuitenkin mulle tärkeitä. Eli tää ei ole mikään niinku perhe, ystävät, niin poispäin, vaan tää on semmosia niinku vähän aika semmosia erikoisempia. Näitä on siis 5. Sen katsotaan mitä keksitään. 1 on karate. Koska karate on ollut mulle tosi tärkeä harrastus, mä oon harrastanut sitä ehkä reilut 3 vuotta. Mä oon vaihtanut toiseen seuraan toisesta seurasta, koska sattumoises toinen seura niin meni konkkaan. Tää uusi seura on ollut pikkasen ehkä tasokkaampi, ei millään pahalla, jos mun vanha valmentaja katsoo tätä videoita. Koska tässä mä olen niinku aikuisten ryhmässä, mä sain enemmän treenaamista tässä. Mulla on enemmän treeniaikoja, ennen mulla oli 1 kerta, nyt mulla on noin 5 kertaa viikossa. Mitäs muuta? Niin, nämä mun kaikki karatekaverit on tosi tärkeät mulle. No, mä just sanoin, että kaverit on tärkeä, mutta on kyllä niinku ihan vapaa-ajan kavereita. Karatekaverit on tosi hyviä tyyppejä. Mun coach on tosi mahtava tyyppi. Hän on Portugalista. If you watch this, I just said that you are from Portugal. Thank you. Jotenka mä oon kyllä laittanut sille viestit, että katsoo sun videoita. Miten tää menee nyt tämmöiseen suuntaan? Mun piti kertoa karatesta, ei mun videoista, kelle mä oon linkannut nyt mun videoita, sori. 1 on siis karate. Ja no, anteeksi, en keksi mitään muuta sanottavaa. 2. ATK. ATK on ollut mulle tosi niinku semmoinen aika hauska vapaa-ajan harrastus. Ja mä en tarkoita nyt tällä pelkästään pelien pelaamista. Mä teen paljon muutakin tietovuonna, kun pelaan pelejä ja surffaan netissä. Mä esimerkiksi tykkään tehdä omia nettisivuja. Mulla on nettisivut, mutta mä en ole niinku julkaissut niitä muiden nähtäväksi. Tämä on pelkästään niinku semmoinen pelkkä koodi, jota pystyy sitten esikatselemaan netissä tätä koodia. Joo. Sitten niin, mä tykkään myös tehdä pelejä, mutta se on siis Scratchilla, eli se on erilaisia lohkoja tehdään niissä peleissä, että siinä ei mitään itse kirjoita mitään semmoisia ihmekoodia. Niin, että ATK on tosi tärkeä juttu mulle ja mä toivon, että mä pääsen myös niinku ATKn puolesta niinku tekemään duunia, että voisi olla joku koodari tai joku nettisivu editoida ja itse asiassa mä olin mun TED-paikassa, niin, eli työelämän tutustumisessa mä olin tuolla Helsingin Satamassa, mä olin siellä IT-puolella. Niin. 3. Minecraft. Minecraft on silleen tosi hyvä peli. Mä oon pelannut sitä ehkä, en mä tiedä, 2 vuotta tai jotain vastaavaa. Joo, sori kaveri, mä oon kyllä valehellut sulle nytten. Mä oon tosi pahoillani siitä, että mä valehtelin sulle. Mä oon pelannut vaan 2 vuotta sitä. Vapaa, mitä mä oonkaan sanonut sulle, mutta siis huolimatta mä oon valehellut sulle kumminkin, anteeksi. Mä sain sen kuulla yhdeltä toiselta kaverilta. Siis Minecraft on siis semmonen pikselipeli, minne saa synnyttiin ne kuutiomaisena tyyppinä kuutiomaisen maailmaan. Se maailma ei ole kuutio, se muodostuu kuutioista. Vuoret koostuu kuutioista, kaikki järvet koostuu kuutioista, jopa sun talo pitää kuutioista, kaikki muuta vastaavaa. Sori kun kamera pikkasen tärähti tässä. Sitten parempi sen tässä. Jep. Minecraft on tosi hyvä peli. Ja mä pelaan aika paljon kaverin kanssa sen omassa palvelimessa eikä serverissä. Voidaan pelata siis 200. Minecraft on normaalisti semmonen yksin peli, mutta monin peli on aina parempi versio siitä. Ja kaikki nämä modit on ihan huippuja. Siinä on kaikki modeja, mikä niinku tulee leffoista, tosielämästä ja kaikista muualtakin. Esimerkiksi Portal modi, se on yksi mun tosi hyvä lempimodi. Portal itse ei ole niinku silleen hyvä peli, mutta Portal mod on tosi hyvä modi. Niin. 4. YouTube. YouTube on tosi tähdellinen nettisivusto mulle ihan pienessä pitää, kun mä olin joku 6. Mulla oli aika huono tuuri, koska mä katsoin mun kaverin kanssa aika asiatonta videota. Mun äiti asui sinne huoneeseen ihan sattumalta kuulla. Ja sitten se näki sen videon, se kielsi multa YouTubeen, niin se video on poistettu YouTubesta, se oli siis niinku Pokemonista kuvia, johon oli luvattu ihan älytöntä paskaa. Anteeksi, mulla tuli tossa varoitus, että 10% akku jäljellä kännykässä. Mutta joo. Siihen duvattu niin vähän kunnollista paskaa oli duvattu siihen päälle. Ja sitä äiti niin näki sen. Sitten niin sanoi, että saisit huonoja vaikutteita. Sitten se niinku kumosi mut YouTuben kokonaan. Mut sitten mä onnistui vakuuttaa sille, että YouTube on ihan hyvä paikka ja sillä on asiallistakin matskua.
No niin kuin esimerkiksi kaikki vlogeja ja pelivideoita ja no jos niissä kiroillaan, mutta ihan sama, kyllä tietää, että mä oon sen verran iso kundia, että kyllä mä saan katsoa sitä, ei se mua kiellä. Se käyttää sitä itse asiassa itsekin. Ja 5. Geometry Dash. Se on tosi hyvä peli. Mä itse tykkään pelata sitä, mä oon pelannut sitä aika pitkälti. Mä en jaksa alkaa selittää sitä toimintaperiaatetta, mutta kannattaa käydä lataa se peli, jolle todella ladannut siis sitä. Tosi hauska, hyvin reaktiokyky kehittävä. Se on tärkeä asia mulle, mutta mä en oo koukussa siihen. Mä en voi sanoa, että mä oon koukussa siihen, koska mä pelaan sitä kumminkin hillitysti. Plus se on megalomaaninen peli. Erittäin hieno tunteisuuteen vetova peli. Mitä se tarkoittaa? En mä kiinnosta. Mutta tästä video nyt oli. Ja mä voin kertoa, että jos mä saan 10 tilaajaa, tai kun mä saan 10 tilaajaa, mulle tulee Facebook-tili. Siis mulla on oma, mutta siis niinku tän kanavan Facebook. 20 tilaajaa tulee Instagram ja 30 tilaajaa se on sitten Twitterin paikka. Mulla on kaikki 3 jo. Facebook Lauri Koskinen, Instagram Lauri Koskinen 14 ja Twitter Lauri Koskinen 14, kaikki pienellä yhteen. Tästä video nyt oli. Kiitos kun katsoitte. Ja subatkaa mun kanava. Me olette jo subannut jo. Kiitos.